kokeilussa kesällä kerran. Vähän. Kyllä ne tietyt luvat, että on niin maantieteellisesti hyvät niin syvälahtikin, että sitten laajalla kesällä kukkaista soudattiin. Ne toimii, mutta meilläkin siellä on suikkalavaa, raju piti, joka on perinteinen saavuori varmaan. Välillä meni tosi lujaa 80-luvulle. Sen verran mä haluan puhua tässä, mä oon tämän puhunut vissiin täällä Katrinissa aikaisemminkin. Minä näin tämän mainion laulajan Leila Oikarisen ensimmäisen kerran Kaustisen soittosalissa. Terve. Ja me katsottiin toisiaan, sen aavistin, että nyt tulee hyvä soittajakaveri. Sitten ihan samana seuraavana päivänä sitten Leila otti niitä sen tummat valkeat varjot, mikä varmaan tänäkin iltana sen joko Asta laulaa taikka hän, niin tuota sen nuotin ja lähti laulamaan sitä, ja on hän laulanut minun tekemiä kappaleita. Muita ne piirtot. Kiitoksia vaan Leilalle.